Musta tuntuu, että me ollaan kaksi pizzeriaa tässä niinku puhumassa toisille. Tervetuloa uuden videon pariin ja terve YouTubeen. Tänään mulla on taas sama vanha vieras Hannes Korkiakoski. Mitkä ovat fiilikset? Hyvät. Mitä me tehdään tänään? Kuulemma pilasoittoja. Joo, nimenomaan. Mä keräsin tuolta netistä eri pizzerioitten niinku numeroita ja nyt me soitellaan niille tuplapilapuheluita, eli käytännössä miten homma toimii. Soitetaan tällä yhteen numeroon tuolla toiseen, sitten kun ne vastaa, yhdistetään puhelimet ja sitten alkaa puhua keskenään. Katsotaan miten tää onnistuu, mutta toivottavasti onnistuu. Eiköhän aloiteta. Vähän jännittää. No niin, Topias, terve. Sori, vahingossa tuo puhelu niin, tuo kaveri niin haluaisi tilata tuossa pizzaa, niin No niin, no niin, hyvä. Anna nyt tuolle kaverille sen. Niin. Juu, ootapa vähän aikaa. Halo. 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 Halo, halo. Kuuluuko? Joo, kuuluu, halo. Kerro vaan. Halo ja. Halo, kuuluuko? Eiköhän mennä jo seuraavan pariin. Mä sanon täällä, että voitko kertoa mitä pizzoja teillä on. Ja sitten se kertoo niitä. Joo, on. Mitä mä sanon? Että kaveri haluaa tietää minkälaista pizzaa teillä on. Joo, onko siinä jotakin ruokalista, että minkälaista pizzaa? Joo, on täällä. Mut siis haluatko nää pizzat vai annokset vai kebabirullat? No, meillä on niinku kaikenlaista. Joo, anteeksi, voisitko sä sanoa vielä uudestaan? Kuuluu vähän huonosti. Että haluatteko te pizzat vai annokset vai mitä? Koska meillä on monenlaista. Niin mä en voi niinku lukea nyt tän koko listaa teillä. Meillä on kaikki. Joo, on vaan se koko lista. Niin siis, haluatteko te siis kebabia vai haluatteko te pizzaa vai jonkun annoksen? Me tehdään pizzaa, kebaa, pizzaa käyttä. Aa, okei, okay, no. Joo, siis tehdään te siis joku pizzeria vai? Joo. Musta tuntuu, että me ollaan kato kaksi pizzeriaa tässä niinku puhumassa toisilla. Mä en nyt ehkä ihan ymmärrä, mitä tässä puhelussa tapahtuu. Haluatteko te siis tilata jotain syötävää? Joo. Niin, haluatte tilata? Onko teillä mitään mielessä? Et siis haluatteko, että mä suosittelen jotain vai? Sari? Jos teillä tulee mieleen, mitä olette tilaamassa, niin soittakaa uudestaan. Heippa. Kiitos, hei. Se onnistui, come on! Uhuu. Mitä? Ensimmäinen, joka onnistui. Meillä on enää, onko meillä, mikä numero? Ei, meillä on enää kaksi jäljellä. Ai, ensimmäinen onnistui. Testataan vielä. Nyt sanotaan samalla taktiikalla, koska tuo selvästi onnistuu. Joo, näkee, ja se onnistui. Soita nyt. Tuota, kaveri haluaisi tilata tuossa pizzaa. Luettele, mitä se haluaa pizzaa. Kuunteleko nää jonkun aikaa? Joo, no niin, minä pannaan sillä. Niin mä annan sille. Havaiti, patera ja bologna, americana. Kiao. Okei. Frutti di mare, patera special. 5 hours later. Mexicana ja lime, e vegetariana ja francescana, peperoni. Okei. Okay. No, onko siinä missä ananasta pizzassa? Niin. Okei. Okay. No tuota noin niin. Halo. Anteeksi, tilatko pizza vai mikä tuo on? Eli sinä kuuntelet minulle nauhrita. Anteeksi, mä en kuule. No niin, tämä video oli tässä. Yksi onnistui, mutta
tykätkää videosta, jos haluatte lisää tämmösiä videoita ja tuota noin, niin koitetaan saada seuraavalla kerralla vähän paremmaksi. Niin, ja käykähän tilaa meikäkin läsen kanavaa. No niin, kiitos. Topias Korjaiskeli tässä ja tässä oli Hannes ja se on moro.